Tänään meillä on maistiaisvuorossa Suomenlinnan Panimon Helsinki Porter. Viispuolikas. Mahdollisesti sakkaa sisältävä porteri. Mustalla kevyehköllä Helsinki Porterilla on kaunis vaahto. Tuoksultaan olut on paahtunut ja maultaan hieman lakritsainen. Nimensä olut on saanut luonnollisesti kotikaupunkinsa Helsingin mukaan. Kokeile ostereiden seurana, tumman suklaan kumppanina tai haudutettujen lihaherkkujen kera. Joo. Tää on kiva, että laitetaan vähän ruokasuosituksia näihin oluisiin. Se on hyvä kehityssuunta ja sitä on syytä panimoiden pienten ja isojen niin jatkaa ehdottomasti. Kannatan tällaista toimintaa. Varsin vaatimaton etiketti. Onko sisältö sitten vaativampi? Se selviää maistamalla. Ensin haistellaan, sitten maistellaan. Tuoksussa on kuin onkin vähän jotain semmoista lakritsimaista vivahdetta. Tummaa kahvia. Jotain syvää ja jotain vähän sellaista kevyttä. Maistetaan. Maussa kivaa raikkautta. Kiva makeus tulee jälkilöylynä. Siinä on jotain uutta ja kivaa. Tänään on trafiikkia, on bileitä. Tämä on itse asiassa jengi viettää venetsialaisia. Naapurissa on oikein kunnolla jengiä ja se saattaa kantautua tähän mikrofoninkin. Kännereissä ei viettää venetsialaisia nuotiolla kaljottelemalla ja sauna on toki kuumenemassa, lämpenemässä. Kohta täytyy lisätä puita. Tämä on hyvin tumman näköinen niin kuin väriltään. Mulla ei ole nyt lasia tässä näin, mutta voin sen tästä sanoa, että tämä on suurin piirtein yhtä tummaa kuin joku tuommoinen tumma kahvi. Makumaailma jättää kuitenkin vielä tilaa kehittelylle. Eli tätä voisi edelleen viedä täyteläisempään suuntaan. Toisaalta tällaisenaan niin siinä säilyy tämmöinen kiva keveys, joka on aina hyvä asia. Pitää olla erilaisia variaatioita. Saadaan vähän eri makuhermoille kaikille vähän jonkinnäköistä tyydytystä. Kunhan ne tehdään hyvin ja mahdollisuuksien mukaan vielä käsityönä. Silloin me säilyy sellainen tietty kosketus siihen tuotteeseen. Ei päästetä liikaa koneita
tekemään meidän puolesta asioita, vaan pyritään säilyttämään sellainen kosketuspinta siihen tuottamiseen, mistä ikinä onkaan kysymys. Silloin kun me itse henkilökohtaisesti duunataan vaikka pissee, niin eikä vaan näpytellä jonnekin koneelle arvoja, jonka mukaan koneet suorittaa koko tuotannon, niin silloin siinä on aina se tietynlainen syvempi kosketus mukana. Siihen tulee aina automaattisesti huolellisuus messiin, kun tehdään itse asiat. Ja tietysti se niin kuin vaatii sitä, että tehdään pienemmissä erissä. Että niin kuin käsityön on vaikeampi tehdä sit sellaisia suuria massamääriä. Ja tämähän nyt tietysti on suru-uutinen kaikille bulkkioluille, koska niin kuin bulkkiolut on massatuotantoa ja sen takia bulkkiolut on paskaa niin pääsääntöisesti. Ja eikä vaan niin kuin pääsääntöisesti, vaan ihan oikeasti, jos niin kuin verrataan bulkkiolutta johonkin huolellisesti käsin tehtyyn olueeseen, niin on ne vaan, niillä on eroa yöllä ja päivällä. Vaikka yössä ja päivässäkin molemmissa omat hienot puolensa. Ja täydentävät toisiaan ja ilman toisiaan, niin mitä ne sitten olisi. Ehkä se on niin, että me tarvitaan myös bulkkioluita, ainakin tässä hetkessä, mutta joka tapauksessa suuntaus olisi hyvä kääntyä sinne päin, missä aletaan tekemään huolellisesti ja niin kuin tunteellisesti näitä bissejä. Keskityttäisiin siihen osaamisen näyttämiseen, taidon näytä. Se, että siellä lukisi vaikka niin kuin joku tämmönen tietyn bisseerän takana, että ketkä sen on tehnyt. Siellä olisi ne panimomestareiden nimet. Nykyään ei varmaan kukaan halua nimeä minnekään, koska tämä on tämmöistä. Mutta silloin kun on hyvä tuote, niin miksei halua nimeänsä sinne esille? Et tavallaan siinä olisi semmoinen ammattiylpeys tulisi messiin siinä, kun siellä olisi niin kuin panimomestareiden nimet messissä. Kyllä mä itse, jos mä tekisin bissee kaupalliseen tarkoitukseen, niin bissen nimihän olisi varmaan The Känni ja prosentteja olisi 9. 9 on hyvä numero. Mutta se, että pystyy seisomaan sen oman tuotteensa takana. Ihan samalla tavalla kuin pystyy seisomaan sanojensa takana. Täällä on toki Suomenlinnan panimo, joo, mutta kuka näistä vastaa? No Suomenlinnan panimo. Yrityksen taakse on helppo verhoutua. Mutta sitten kun siellä onkin henkilön nimi, niin se onkin se toinen asia. Ja se pakottaisi tavallaan jengin tekemään laadulla.
sellaista kulttuuria mä arvostaisin. Mä arvostaisin sitä, että esimerkiksi hyvästä oluesta voisi laittaa suoraan henkilökohtaisen palautteen jollekin panimomestarille. Tässä näin, että Pekka Malli esimerkki, panimomestari, erittäin hyvää jälkeä. Jatka samaa rataa sillä meiningillä. Se niin kuin tuntuisi myös heistä varmasti niin kuin erilaiselta. Se saada se palaute suoraan. Silloin se tulee henkilökohtaisesti. Nyt jos mä sanon, että niin kuin Suomenlinnan panimo, hienosti on tehty olut. Se kiitos menee yritykselle. Se ei mene panimomestarille. Jokuhan tämän on tehnyt. Kuka se on, joka on tämän takana? Enkä mä nyt sano, että tämä nyt on mitenkään erikoinen, mutta joka tapauksessa leikitään ajatuksella, että tämä olisi todella erikoinen. Musta olisi kiva laittaa panimomestarille kiitokset. Niille henkilöille, jotka niin kuin oikeasti työskentelee siellä tuotannon takana. Paahtunut maultaan lakritsainen, hieman lakritsainen. Siellä on kieltämättä sellaista niin kuin lakritsan makeutta pikkasen. Oikeastaan aika sopivalla tavalla. Hapotukseltaan hyvin tasapainoinen. Snadisti siellä on jotain vetisyyttä jollain tietyllä alueella. Mutta niin kuin mä sanoin tuossa aiemmin, niin se jättää tilaa vielä niin kuin sellaiselle kehittelylle kohti täyteläisempää porteria. Ja nyt jos puhutaan siitä, että käytettäisiin tätä vaikka niin kuin haudutetussa tai haudutetun hirvipadan kanssa, pitkään hautunut hirvipata tai joku, voi vitsi, kerran söin semmoista pitkään haudutettua lammaspataa. Frendi oli lähes Italiaan kuin Intiaan. Se teki sellaista intialaistyyppistä lammaspataa, tuli vaan lammaspadasta tai padasta mieleen. Hitto, se oli hyvä maku, se oli todella hyvä maku. Se oli ollut niin kuin joku 6 vai 8 tuntia. Voisi olla, että se oli pidempääkin. Mutta joka tapauksessa siis leivin uunissa, jolla on jälkilämmö. Mutta jonkun tuommoisen tuhdin lihapadan kanssa, niin tämä voisi olla itse asiassa todella kiva. Porteriahan voi myös käyttää ruoanlaitossa. Meillähän on porteri vielä itse asiassa täysin duunaamatta kännikulinaristijaksoihin, joten kenties me tehdään joku lihapatatyyppinen ratkaisu, jossa me käytetään jotain porteria. Joo. Viispuolikas Helsingin porteri joka tapauksessa näiden saatesanojen ja toiveiden kerran. Snadi sellaista lakritsaista makeutta takavasemmalla. Hapotukseltaan kiva. Sopivan ehkä täyteläinen siihen tarkoitukseen, mihin tämä on osoitettu täällä näin. Nämä on kuitenkin aika täyteläisiä vaihtoehtoja. Osterit, tumma suklaa, haudutettu lihaherkku. Kaiken kaikkiaan perustoimiva 3,5 arvoinen porteri.
muistakaa keskittyä siihen, että teette asiat itse ja teette ne huolellisesti ja ammattitaidolla. Ammattitaitohan on huolellisuuden ja ripeyden yhteen liittymä. Oikein loistavaa päivänjatkoa kaikille. Moi.